Tämä video on omistettu äidille, eli hyvää äitienpäivää kaikille naisille ja äidille ja mummoille ja isovuille ja sitten eteenpäin. Eli äsken tuli tämä Timo Turunen, eli äideistä parhain. Ja eli mennään sopivin, eli tervetuloa tämän viimeiseen paljon liikaa. Studioon, eli kiitos, että olette katsoneet näitä studioita, on tullut aika vähän sinne. Ja nyt on viimeiset ottelut. Eli meitä pääpeli on tämä Brighton vastaan Manchester City. Kaikki pelit, eli pelit, tämä on peliä 10 kappaletta, eli Brighton vastaan Manchester City, Burnley vastaan Arsenal, Crystal Planase vastaa Portsmouth, Fulham vastaa Newcastle, Leicester vastaa Chelsea, Liverpool vastaa Wolves, Manchester UD vastaa Cardiff, Southampton vastaa Huddersfield, Tottenham vastaa Everton, Barton vastaa West Ham. Katsotaan eka 3-20, eli nyt taistellaan viimeiset kerran mestaruudet, tämä on yhden pisteen. Kaksi, joku, että on ykkönen ja kakkonen on yhden pisteen päästä. Niin, eli aika tiukkaa. Eli kolmosella on Chelsea 71 pistettä. Nelosella on Tottenham 70 pistettä. Viides on Arsenal. Mestariliigassa on tämä... Ei, mä puhun siihen sarjan tulokuun. Mä en aikki tiedä, että saa ykkönen kakkonen. Viites on Arsenal 67 pistettä. Kuudes on Manchester City UD 66 pistettä. Seisimmäs on Wolves 57 pistettä. Kahdessa on Everton 53 pistettä. Yhdessä on Leicester 51. Kymmenessä on Watford 50. Yhdessä on West Ham 41. 12 plus fair blanase 46 pistettä. 13 boat mode 45 pistettä. 14 Newcastle 42 pistettä. 15 Burnley 40 pistettä. 16 Southampton 38. 17 Brighton 36 pistettä. 18 Cardiff 31 pistettä. 11 Fulham 26 pistettä, 20 Wolves 15. Eli Cardiff, Fulham, Huddersfield putoaa Sapio hippiin tällä etsikautetsi. Eli en mennä etsikautena näitä joukkueita. Eli kakkosella on Liverpool 94 pistettä, ja sitten tämä ykkösenä on Manchester City 95, eli 1 piste. Manchesterilla on Pearson, ja Liverpoolilla on Wolves. Voin sanoa, voi tulla Manchester Citylle tämä mestaruus, epäilen. Pearson on helppo, ja Wolves on vaikea. Eli Manchester City voittaa tämän mestaruuden. Eli nyt on viimeiset ottelut. Eli sitten puhutaan Eurooppa-liigasta ja mestariliigassa. 2-5 sijaitut joukkueet on finaaleissa. Eli mestariliigan finaaleissa on kakkonen Liverpool ja nelonen Tottenham. Sitten Euroopan liigassa on tämä kolmosena Chelsea ja viides on Arsenal. Eli 2-5 joukkueet on niissä finaaleissa. Sitten tämä Champions Superleague pelataan elokuussa on myös englantilainen joukkue. Eli mestariliiga voittaja vastaa Euroopan liiga voittaja. Eli aikamoista hassuttelua on ollut tämä.
Ja hienoja herkkupaloja on tullut tänään. Eli aikamoista. Livepuus nousi 0-3 voittoa sitten. Sitten Tottenham nousi 3-0 tappia Ajax vastaan 3-3 ja pääsi vierasmaaleihin finaaliin. Eli aikamoista välierää oli tuo. Aikamoista nousua välierissä oli. Ja aikamoista. Eli molemmat, kaikki pelit alkaa 5, eli 17.00 ja katsotaan tuo Manitintiet, eli 3. Mantia tuota maata, eli Aubameyang, eli 20+5, sitten tämä kakkosen Aguero, argentilainen, 20+8, sitten tämä ykkösen egyptiläinen Salah, Muhammad Salah, eli 22+8, eli aikamoista. Esku pelaa. Mä uskon, että Manchester City voitto tämän mestaruuden on helppo vastus. Ja Liverpool on polvees. Vaikea. Joo. Eli aika vaikea. Niin. Manchester City, Southampton. Joo. Se olisi tämä viimeinen Valioliiga naha silloin elokuussa tai jossain kuussa. Eli se oli siinä tämä 2018-2011 kausi. Nyt päättyy tämä kausi. Eli nähdään ensikautena taas jälleen kerran jossain otteluparissa. Eli nähdään ensikautena. Eli meitä on päivänä jo tämä Brighton vastaan Manchester City. Eli nyt tulee tämä Petri Lanne, eli kirje eitille. Eli eitinpäivä 2019. Eli nähdään etiakossa herrat, ruuvat ja myös eidit ja nautita tästä ihanasta eidinpäivästä ja nautita ihanasta valioliigatunnelmasta myös viimeisestä valioliigatunnelmasta. Eli nähdään etiakossa herrat ja ruuvat ja moikka! Sarjia kertoen, pienen sarjikaan.
siihen liian. Lähten viimaseen oli paras niin, josta suunnan sain unelmiin.